elämässä tapahtuu jotain tosi outoja asioita. Niinpä. Tiedättekö te sen tarinan Bloody Mary? Joo. Mä en tiedä, kertokaa mulle. Okay. No siis siinä on semmonen pelottava niinku nainen, jolla on yleensä musta tai sit valkoinen semmonen kaapu. Sit sillä on semmoset tummat hiukset. Näyttääks tältä? No vähän, mutta ei ihan. Sillä on sotkusemmat ja tummemmat hiukset. Aa. Ja sit se on tosi pelottavaa, että se kummittelee aina peileissä. Hei, kokeillaanko jossain vaiheessa? Joo. Kokeillaan. Joo. Oh my god! Ota. Fiu takas. Mikä se oikein oli? Missä oli sähkökatkos? No ei varmaan talvella tuu sähkökatkoksia. Niinpä. Mä kuulin, kun ne valot meni päälle ja kiinni. Niin näki. Näki. Aivan outoa. Mennäänkö nyt tekee se Bloody Mary? Joo, mennään. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Mikä se oli? Joo. Mikä toi on? Hyi. Hyi, näyttekö te sen? Hyi, mä näin. Joo. Hyi, mikä toi oli? Toi aukes. Se meni kiinni. Apua, mua pelottaa. Muakin. Kuulitteko te? toi ääni. Mistä tuo musiikki tulee? Miten se vaan yhtäkkiä kuuluu? Apua, mä laitan tän äkkiä pois. Hei, voidaanko me nyt lähteä niinku ulos? Lähdetään vaan. Lähdetään.